Nyt
oikein loima yli. Kooksoraa lopussa, 8. Vasen eri, alkuloiva. 120. Oikein helppo. 150. Nyppy 9, jarru lyhyt vasen eri 5, pitkä oikein plus. Kira vähän sisältä. Jatkuu, oikein helppo yli. 4, vasen M sisältä. Jarru 3 jäätä, oikein nopee. 4. Plus yli hämää. 100. Vasen M 4. Pitkä oikein eri yli kirraa. Ja nyppy 3. Vasen. Jatkuu vasen eri tiukka. Jatkuu 3. Lyhyt vasen M. 6. Oikea M sisältä. 5. Jarru nyppy 3. Oikein plus kapee jäätä. 5. Vasen jatkuu, vasen M. Tiukka, älä. 6. Pitkä vasen loiva yli. 9. Pitkä vasen eri sisältä. Pikkunyppy 120, pitkä vasen eri kirra, M hämää lunta. 100. Pikkunyppy 120. Pikkunyppy 120, sulaa. Vasen eri, älä lunta. 7. Pitkä oikein eri kirra, vähän jäätä. Pikkusumppu. 5. Oikee loiva. 130, sulaa. Nyppi 120, lunta. Jarru pitkä vasen K, alku sisältä lunta. Alku loiva sisältä lunta. 7. Nyppi 5. Nyppi vasen helppo yli 120. Oikein helppo, sulaa. 5 maaliin, 8 oikein tiukka. 100, stop. Mitä sanoit viimeiseksi tosta?
celebrate a great performance this morning. You won this last stage here. You're back in the game here? It's tricky. The ice is breaking out quite a lot, so the breakings are all, in the rails. So, It's not easy, but generally the feeling in the car is quite good. Teemu, a disappointing start to this Rally Sweden. You're 10 seconds down to Evans, who's in the lead. I mean, where'd you lose the time there? That's a good question. It would be great to know, but for me the stage felt pretty okay now, but we are just losing time.